Morjesta vaan kaikille, Mikko tässä, ja ajattelin, että tänään voitaisiin pitää semmonen lyhyehkö pieni kevyt striimi. Meinas, että voitais pelaa Max Payne, Doomia, ehkä Deus Exää. Siitä on vähän epävarma, koska en tiedä, miten hyvin se peli pyörisi niin kuin samaan aikaan, kun se lähetys on päällä, koska siinä on pieniä optimointivirheitä. Linkit on alhaalla ihan normaalisti, ajattelin aloitella jossain sinne 10 maissa ehkä. Ja tosiaan me tuskin pelataan puolta yötä pidemmälle, että jos jaksatte tulla, niin hei, nähdään siellä. Morjes!